Urheilu ei ole aina kuulunut osaksi mun elämää. Jos mulle olisi vielä 6 vuotta sitten sanottu, että tulen jokin päivä olemaan hyvinvointivalmentaja, ohjaamaan treenejä ja vetämään bootcampeja, mä en olisi uskonut sitä. Kun vuonna 2012 löysin tavoitteellisen treenaamisen, jokin siinä sai mut syttymään. Rakastin ylittää itseni salilla, juoksupoluilla ja joogatunneilla. Jokainen loppuun asti painettu treeni antoi lisää hyvää oloa ja vahvisti sitä tunnetta, että haluan tehdä tätä aina. Vuonna 2015 mä aloitin työt personal trainerina ja sen myötä pikkuhiljaa löysin otteen kokonaisvaltaiseen hyvinvointiin. Ymmärsin, että mulla on niin paljon muutakin kuin vain se ulkokuori ja treenaaminen. Ymmärsin, että voidaksemme hyvin, tarvitsemme terveellisen ravinnon ja liikunnan lisäksi myös sen, että hyväksymme itsemme sellaisina kuin olemme. Valmentajana mä haluan antaa mahdollisimman paljon avaimia parempaan elämään. Haluan, että löydät elämäsi tasapainon, treenaamisen ja palautumisen välillä. Haluan, että inspiroidut ja motivoidut. Haluan, että löydät sellaisen tavan elää, jota rakastat, koska niin mäkin teen. Se on mielestäni ainut ja oikea tapa elää.